Kasper Halttunen, minkälaista on olla nyt täällä nuorten leijonien kanssa? Sä oot kuitenkin pari vuotta nuorempi kuin joukkueen vanhimmat pelaajat. No tosi hyvin on mennyt, että kaverit on ottanut hyvin mukaan ja hyvä, tai kiva olla täällä. Eilinen oli ensimmäinen ottelusi nuorten leijonien maajoukkueessa. Teit heti maalin. Oliko se tärkeää? Kyllä se aina omalta osalta hyvältä tuntuu tehdä maali ja nyt pääsi tekemään vielä debyytissä, niin kyllä se hyvältä tuntuu. Kerro vähän siitä osumasta. Se tuli ylivoimalle. Joo, siinä oli eka pääs ampua suoraan Aaronin syötöstä ja sitten jatkotilanteet voitettiin omille ja sitten sai Aaronilta uuden syötön ja siitä ranteella tällä kertaa ja meni sisään. Niin se näytti siltä, että sä oikeasti teet sen maalin. Siinä tilanteessa oli sellainen meininki. Joo, kyllä se itsellä on halu tehdä maalia aina kun siihen pääsee ja saa kiekon lapaa. Liigadebyytti on tehty ja nyt oot MM-näyttöjä antamassa täällä nuorissa leijonissa. Mitkä on sun tämän kauden tavoitteet? No kyllä on tavoitteet olla tuolla kisoissa ja päästä murtautumaan liigajengiin. Ja sitten vielä keväällä on 18-vuotisten kisat siellä olla ja sitten kesällä niin mahdollisesti saa NHL-varaus. Nyt oot kuitenkin täällä nuorissa leijonissa. Mitä tuot nuorten leijonien joukkueeseen? Semmosta maaliahnetta peliä ja hyvää vahvaa hyökkäyspeliä ja voitohalukkuutta.